Mitä te oikein höpötätte siellä? Nyt on maestro nimittäin asialla. Fuck! Ei voi olla todellista. Kuka täällä nyt vattia puhuu? Älä mennä vittu sinne pesulle. Mitä ne jauhaa täällä? Moret, poistakaa nuo. Panna ja vittu. Mikä kikkara pääsellä jauhaa paska? Sinne. No niin. Mikä vittu teillä ei kasva? Persesilmässä kuin karva. Mitä nää jauhat täällä paskaa? Vittuuko se teille kuuluu? Laita vattia. No siinähän se toi. Älä mennä vittu. Nyt lähettää hevon vittuun täältä. Fuck. Moret, laittakaa nämä hevon vittuun täältä. Me ite suihku, satana. No en ole huonolla tuulella. Minä vaan vumpsin, että mitä minä tekisin. Korkka olut. Haasta sinä korkkaa olut vittu.